Mirja! Syö sit soppaa ennen kuin lähet harkkoihin. Joo. Hei, eikö sulla semmonen sininen sifonki huivi? Mä tarttisin sitä prokikseen. Vihreä, joo. Kato, jos on siellä mun kaapin ylä. Ei kun et sä löydä. Mä katon ite. Eeva! Katsotko, kiva yllätys meillä on. Katsotko, Jarkko. Herranen aika. Onko se Jarkko? Moi kulta. Missä olisi Laura ja Tero? Missä? Moi, sinulla on hieno lippu. Niin, eikö se ole Laura ja Tero lähti risteilylle? Mä lupasin, että me voitaisiin katsoa Jarkkoa huomisen iltapäivään saakka. Moi luoja. Miksi et sä soittanut? Tiesithän sä, että mulla on se päätoimittajien palaveri tänään Tampereella. Palaveri? Mistä mä voin tietää sun palavereista? Mä oon puhunut sitä 2 viikkoa. Mutta kun sä et kuuntele, se on ihan sama, mitä mä sanon, kun sä et kuule sanaakaan. Moi kulta. Mun on nyt pakko lähteä, mutta... Kyllä sä täällä pärjäät baarin kanssa, joo. Pidä sille vähän jöötä, joo. Hei, ota tää omena. Mun täytyy lähteä nyt. Moi. Moi harmi. Hei. Kyllä se nyt olisi voinut peruttaa sen palaverinsa. Kerran saatiin Jarkkokin meille. No et säkään koskaan peruta mitään. Eiks mä mukaan peruta? Kyllä mä perutan silloin, kun Jarkko tulee meille. Niin. Aha, mennään seikkailemaan. Okei. Jarkko, katos, täällä on tämmönen punainen ukko. Hei, Jarkko, kato tämmönen punainen ukko. Nyt se menee tänne koiran korvan taakse piiloon. Pau! Ja nyt se rupeaa kurkistelemaan täältä ja huutelee. Jarkko, huomaatko missä olen? Olen täällä yhden korvan takana. Jarkko, katsotko? Keksit sen, tuolla Jarkolla jotain kivaa tekemistä. Mä voisit mennä vaikka ulos tai vaikka Maijan luokse. Sori, mut mulla on harkkoja koko ilta ja mä menen sit varmaan Titille yöksi. Jarkolla on varmaan kohta iltapullon aika. Se on sen kassissa. On Pertti tässä, morjesta. Kuule, ei siitä tän iltaiset pelistä tunnet mitään. Mä vaihdan kakkavaippoja. Tyttären pojalle. Ei kun ne kaikki muut on poissa. Hei, ai perut. Joo, terve. Mennään isomummit hakee maitoa tähän pulloon joo. Mennään. No niin. Ai, ai se on. Joo. Minä olen. Jaha. Joo, sisään vaan. Jaha. Anteeks te. Teillä on täällä vierat. Ei kun sisään vaan. Mä kaivin, saatiin kuulemma jo uusia vieraita. No mitä se pikkuinen Jarkko poika? Mitäs pojat? Tuleeko Laura ja Terokin? Laura ja Tero on risteilylle. Mä lupasin hoitaa Jarkko, mutta en mä tietenkään tiennyt, että Evalla on joku keikka Tampereen. Ai Pertti, hei. Ai kun ihanaa viiniä. Maija sanoi, että sä oot tuonut tätä Brysselistä. Niin no, Eva antoi mulle pari pullollista. Mä olin vaan kyselemässä viinimerkeistä. Tämä on varmasti se Pertti. Hei, minä olen Asta. Äitis tuttu ja Floridasta. Auska tutustua. Joo ja täällä niin, taas on... Leif Andersson. Minä olen tämän sakarin rintamakavereita. Ne oli paikalla silloin, kun hän haavoittui. Sai se sirpaleen niskaansa, joka otettiin pois. No ei nyt Leifa, ei mitään sotajuttuja. Nyt on rauhan aika vaan. Tällä Leifalla ja Astalla on Floridassa semmonen kiva rantaravintola. Me oltiin siellä aika usein. Päivä tanssit 7 kertaa viikossa. Maija on
Loistava tanssi. Ihana, rohkea ja iloinen ihminen tämä sun äitis täytyy sanoa. Ah, mahtavia naisia. Sen kun paranevat, niin kuin vuosikerta konjak. No, mitä pitäis poika? Olet ruvennut lisääntymään vai? Tämä on mun tyttären poika, tämä äiti. Me tarvittais maitoa. Jarkko haluaa jos nyt jotain iltamaitoa, eikä meillä on pisaraitaa maitoa. Tähän pulloon. Ei mulla ole kuin semmoista hyläkermaa. No mut siitä saa laimentamalla maitoa. Eiks totta? Joo. Ehkä Jannella ja Pirkolla on sitten kotona maitoa. No mitä sitä kupaa? No niin, me mennään tästä. Hei. No, hauskaa iltaa. Hei. Mä en ole kukaan semmonen iso äiti, että... No poika, äläs nyt innostu liikaa. Muista, että olet vielä toipilas. No ei se mitään, kun tuoli Sirpale otettiin pois, niin mä tunnit sinne aivan koulupojat. Joo. Ai tarjosko ne sulle osakkuutta vai? Eiks ne voi maksaa sulle ees pimeesti? Eikö sä et ymmärrä? Se on firma, jossa jokainen työntekijä on kustantanut oman työpaikkansa ja saa sen takia myös parempaa palkkaa. Suoraan sanoen, toi kuulostaa rahastamiselta. Ei Roope ole mikään välistävetäjä. Niillä on erittäin hyvä tilauskanta. Mä oon itse nähnyt ne sopimukset. Ja ne sais nyt 3 suurta asiakasta suoraan. Tajuit se pitkäaikaissopimuksella, jos mä lähden mukaan. Ei niiden kannata enää itse investoida tommosia juttuja. Niillä on työtä ihan liikaakin, mutta ne on valmiit antamaan ne mulle, jos mä lähden täysillä mukaan. Mä tiedän tasan tarkkaan, missä mennään. Missä mennään? Herra Jumala, sä oot lapsellinen. Miten noin iso mies voi olla noin lapsellinen? Miksi sä ite tee niiden firmojen kanssa sopimusta? Miksi siihen tarvitaan Roopen firma ja sun rahat? Ja miten me mukaan muututaan semmosiksi rahoiksi? Mulla on koko ajan kampaamo siinä ja siinä, että kannattaako se vai ei. Ja sitten on sun naurettavat tietokonehommas. Joskus tulee joku könttä ja saman tien se menee, kun tarvitaan isompia koneita. Vaaditaan jotenkin järjestää. No. Niinkö se on, että loppujen lopuksi ihminen on aina vaan yksi. Sellaista se on. Yksihän sä oot, vaikka sä oot jonkun toisikin kanssa. Yksin. Siihen on vaan paras tottu sellaisen. Yksin oot se ihminen. Kaiken keskellä yksin. Onko tässä vapaa? Jos siihen vaan. Terve. Enkä mä vaan häiritse. Mikä tuo Jarkko poika, kun se siinä, hei. Niin. Selälle iltaa. No pojalle jäätely ja teille yksi kallio. Ai se näkyy jo päällä. Näkyy. Katos nyt. Hei muuta, Teemu kertoi mulle jo mielettömän hauska vitsi. Mä haluatte sitten kuulla. Joo. Ukko asuu tota ihan keskellä metsää. Se ei oo puhelinta. Hirveä matka lähimpään asutuskeskukseen. Sitten se katsoo yhtäneltä telkkaria ja se ottaa vähän siis niinku huikkaa siinä niinku illan tietteksi. Sitten se menee kesken kaikki käymään veskiin. Vaari ihan vanha ja väsynyt. Olen. Ne tarjosi mulle vakanssia Tampereella. Mitä? Mä saisin 10 hengen toimituksen, joka tuottaa konsernin lehteen erikoisartikkeleita. Tuolla hameella mä en ihmettele sitä yhtään. Koska sun pitää päättää? Päätin jo. Kiitin kunniasta ja sanoin ei. En mä haluu ruveta hajottaa itseäni. Näkehän sen sustakin, että ei se tossa iässä enää toimi.